No se on Lauri Paavola tässä, terve. Mä Markus Kanervaa tavoittelin. Markus on lukenut tuolla Laureassa lehtorina, että löytyy varmaan jos googlaa ihan Markus Kanerva ja Laurea. Okei, mä olisin vaan kiinnostanut tietää, että te varmaan tiedätte, jos ootteko te hänen niin kuin, sitten, tai tullut hänen tilalle. Hanken johdantokirjan takana käyttäytymistietoon perustuva politiikka. Niin tässä oli ollut Markus mukana, mutta jos te olette hänen tilalle tullut, niin te varmaan taisi tiedätte tästä jotain. Niin mua kiinnostaisi tietää, että mistä tähän on niin kuin tullut idea, että koronakriisiin ruvetaan käymään tällaisella käyttäytymistietoon perustuvalla politiikalla, niin käydään tähän kiinni. No se on varmaankin ollut aika niin kuin tällainen yleisesti käytetty lähestymistapa aika monessa maassa ylipäätään, mutta tämä projekti, jossa syntyy tämä varsinainen kirja tai tämä tuotos, niin sehän oli Tampereen yliopiston, että siinä oli sitten Demos mukana ja sitten VNK oli ehkä tällaisessa niin kuin kommentoivassa roolissa varsinaisesti tässä. Ootko tästä, niin kuin, siis tästä julkaisusta kiinnostunut vai ylipäätään tästä niin kuin työmenetelmästä? No siis tästä julkaisusta ja ylipäätään tästä työmenetelmästä, mikä tuossa on ollut taustalla tämä ajatus, kun tämä oli mun mielestä vähän outo kuvio, että tämähän oli, niin kuin, tämä oli hallitukselle vissiin tehty, mutta tämä ei ollut kuitenkaan hallitus rahoittanut, että rahoitus oli tullut Helsingin kulttuuri tai Suomen kulttuurirahasäätiöltä. Ja tämä oli aloitettu jo 2019. Niin sitä mä ihmettelen, että tämä oli aloitettu jo 2019, mutta tämä käsitteli jo tätä niin kuin koronakriisiä lähes pelkästään, niin mitenköhän tämä on mahdollista? Siinä on varmaankin ollut aika pitkä tämä niin kuin työstöaika, että sehän ilmestyi vasta sitten niin kuin myöhemmin. Mä en osaa sanoa, että miten tässä on niin kuin rahoituskuviot tai muut mennyt, että tämä on ollut ennen mun aikaa. Mutta tämä on tosiaan niin kuin Tampereen yliopiston sosiaalipsykologian laitoksen ihan tuottama periaatteessa, ja heille on sitten mennyt se rahoitus, mitä he on hakenut aikanaan. Niin mä ihmettelen, että tämä on aloitettu näin hyvissä ajoin, ja tämä on niin kuin tosiaan, katsoin sitä luentoa, mikä oli 2019, missä puhuttiin tarpeesta niin kuin tällaiselle käyttäytymistieteelliselle politiikalle, mutta siinä ei vielä oikein niin kuin ollut mitään syytä, että siinä puhuttiin tällaisesta interventiosta, jos tarvitaan tällaista käyttäytymistieteellistä politiikkaa, mutta siinä ei oikein niin kuin spesifioitu, että mikä tällainen interventio voisi olla. Ja sitten mä vähän ihmettelin, että siinä oli niin kuin, se oli aika sattumaa, että siinä oli flunssarokotuksista, oli sitten THL:n ekonomisti puhumassa siitä, että miten saisi ihmiset ottaa niin kuin influenssarokotteen. Se oli mun mielestä myös melkoinen sattuma, ja sitten kun siinä ei kuitenkaan niin kuin suoraan ollut, että mihin tällaisia käyttäytymistieteellisiä keinoja vaaditaan. Ja tässä vihkoisessa on sanottu tälleen, niin kuin, että työkaluesimerkki Persuasive Systems Design, että ensin on ymmärrettävä perusperiaatteet suostuttelemisen ja vakuuttelun takana. Niihin kuuluvat esimerkiksi, että yhtäältä suostuteltavien systeemien pitäisi olla huomaamattomia, mutta samaan aikaan systeemien suunnitelun tahon aikomukset pitäisi myös esittää avoimesti ja toisaalta, että suostuttelu on asteittaista ja se voi tapahtua joko suoralla tai epäsuoralla tavalla. Niin kuitenkin tämä, että niin kuin kansalaisiin on kohdistettu tällaisia käyttäytymistieteellisiä keinoja ja tässä vielä suoraan sanotaan, että niiden pitää olla huomaamattomia, niin onko tämä oikein demokratia ja läpinäkyvyyden mukaista, että on tälleen kansalaisten tietämättä kohdistettu heihin tällaisia käyttäytymistieteellisiä keinoja? No, tähän, jos haluat tähän niin kuin sisältöön jotain kommenttia, niin sit varmaan kannattaa olla sit sinne Tampereen yliopistoon yhteydessä. Et mä en ole ollut mukana tekemässä sisältöä, enkä ole sitä kommentoinut, niin en osaa tähän niin kuin sanoa. Joo, mutta jos olet tullut Markuksen tilalle, niin teillähän on just nimenomaan alana tämä käyttäytymistieteellinen politiikka, tai sitten avustatte niin kuin hallitusta näissä asioissa nimenomaan, eikö niin? Joo, mutta ehkä tähän sisältöön nyt en voi ottaa kantaa, koska mä en ole sitä sillä tavalla käynyt läpi. Mutta no, luulisin, että olet perehtynyt työhön ja mä vähän... Ei tänne ole mitään sellaista niin kuin näkymätöntä tai varsinaisesti tällaista, että mitä pyrittäisiin niin kuin jotenkin piilottamaan. Että meidän projektit on kaikki hyvin näkyviä ja niissä sitten on aika niin kuin
hyvin otettu myös sitten ne eettiset näkökulmat huomioon. Niin, no siis tässä sanotaan ihan suoraan, että yhtäältä suostuttajien systeemien pitäisi olla huomaamattomia. Tämä on vasta niin kuin myöhemmin julkaistu, mutta jo 2019 aloitettu, niin jos tässä sanotaan ihan suoraan, että niitä pitäisi olla huomaamattomia, niin kyllähän sitä on tehty kansalaisille tässä piilossa, eikä tästä ole mediassa nytkään ollut oikein juttua, vaikka tämä on täällä valtioneuvoston sivuilla. Mutta ylipäänsä se, että kun siinä puhuttiin hyvin paljon, niin kuin selkeästi oli panostettu siihen niin kuin tieteeseen, mutta mitä niin kuin kansalaiset ei selkeästi tajunnut, että kyseessä oli niin kuin käyttäytymistiede. Et mä oon vähän ihmetellyt sitäkin, että nyt kun tätä ylikuolleisuutta on, niin sieltä ei tällaisella niin kuin tarmolla pureuduta siihen, että mistä se johtuu, kun on pureuduttu jo niin kuin ennen kuin tämä koronapandemia alkoi, niin kuin, että miten me saadaan tällaisia käyttäytymistieteellisiä keinoja. Mutta mitä täällä on ylipäänsä sanottu, niin kuin, että politiikkatoimien vahvistamiseksi tai kansalaisten legitimiteetin kokemuksen vahvistamiseksi tarvitaan käyttäytymistieteellistä politiikkaa, niin onko se silleen, niin kuin, että jos hallitus tekisi hyviä päätöksiä, niin silloin ei varmaan tarvitsisi erikseen miettiä, miten kansalle viestitään niistä, jos hallitus esimerkiksi pitäisi vaalilupauksensa ja laskisi veroja tai laittaisi rahaa enemmän vanhustenhoitoon tai tälleen, niin niitä ei varmaan tälleen samalla tavalla tarvitsisi selitellä kuin jotain tällaisia toimia, missä niin kuin 10 rikkaamman omaisuus tuplaantuu, kun 99% kansasta köyhtyy. Niin tarvittaisiko tällaisia käyttäytymistieteellisiä keinoja silloin, jos hallitus pitäisi esimerkiksi vaalilupauksensa eikä niin kuin pettäisi kansaa? Mä en oikein tiedä, miten sä kysyt. No siis sitä, että mihin ylipäänsä tarvitaan tällaista käyttäytymistiedettä, että mun mielestä vähän vaikuttaa siltä, että miten me voidaan sanoa kansalle, että me tehdään niiden kannalta epäedullisia päätöksiä, miten me voidaan viestiä niistä niille niin kuin oikein, miten me saadaan käytännössä kansalaiset tottelemaan. Kun tässähän niin kuin on sanottu ihan suoraan, että politiikkatoimet vaatii sitä, että kansalaiset saadaan tottelemaan. Jos me eletään demokratiassa, niin eikö se pitäisi olla silleen, että niin kuin kansa ohjailee hallitusta, eikä silleen, että hallitus ohjailee kansan käyttäytymistä. Koska tässä koko niin kuin vihkosessa on se idea, että niin kuin politiikkatoimien toteuttamiseksi meidän on saatava kansalaiset muuttamaan käytöstä. Niin eikö se pitäisi olla silleen, että kansalaiset ohjaa hallituksen käytöstä ja niitä päätöksiä, koska tässä se on vähän niin kuin toisin päin, että meidän pitää saada kansalaiset tottelemaan, että nämä päätökset on tehty etukäteen. Niin tämän sisällön suhteen, niin sinne Tampereen yliopistoon kannattaa olla yhteydessä, että siihen en voi nyt ottaa kantaa. Mutta se työ, mitä me itse tehdään, niin sillä ei ole nyt varsinaisesti niin kuin tämän vihkosen kanssa hirveästi tekemistä. Et me tehdään paljon sellaista työtä, missä niin kuin sitten osallistetaan nimenomaan kansalaisia ja pyritään antaa heille mahdollisuuksia sitten tulla kuulluksi. Ja se on yksi niin kuin sellainen periaate. Loppujen lopuksi tässä työssä, että se ei ole tämmöistä manipulatiivista tai erityisesti niin kuin viestintään, että jos sitä tarkoitat. No siis tästä saa taas vihkoisesta vähän kuvan, että se on sitä manipulatiivista, koska se on se, että ei suosittele sitä. Mutta onko sun mielestä osallistavaa kansalaisille, että sanoa, että kaikki kansalaiset, jotka ei tottele hallituksen käyttäytymistieteellisiä keinoja, jotka ei tottele sitä, niin kun hallitus haluaa muuttaa kansalaisten käyttäytymistä, niin ne leimataan vaarallisiksi, ne leimataan denialisteiksi. Ne laitetaan kakkoskansalaisen asemaan, jotka ei suostu tekemään sitä, mitä niin kuin hallitus on suunnitellut jo vuodesta 2019 lähtien, ennen kuin tämä koronapandemia edes alkoi. Onko se osallistamista? No nyt kannattaa kyllä olla sitten heihin yhteydessä, jos tästä tulee näin valitettava kyllä niin kuin, kuva, että pahoittelen, että siinä on sitten näin tapahtunut. Niin no, jos politiikkatoimien toteuttamiseksi edellytetään sitä, että kansalaiset muuttaa käyttäytymistä, ei sitä, että kansalaiset ohjaa hallituksen käyttäytymistä ja niitä päätöksiä, mitä tehdään, vaan hallitus on, tai ne päätökset on tehty jo etukäteen ja ne pitää vaan selitellä kansalaisille ja ohjailla kansalaisten käyttäytymistä, niin ei tämä ole kovin demokratian periaatteiden mukaista, kuten ei sekään, että niin kuin näiden suostuttelevien systeemien pitäisi olla huomaamattomia, suora lainaus täältä, niin mikä se sunkin työ on siellä, jos sä oot niin kuin tällainen käyttäytymistieteellinen neuvonantaja hallitukselle, niin mitä sä käytännössä teet? No mä en ole käyttäytymistieteellinen neuvonantaja hallitukselle. Vaan? Me tehdään tätä työtä valtioneuvoston kansliassa ja yhteistyössä ministeriöiden kanssa, ei varsinaisesti hallituksen kanssa. Niin, eli mitä se työ käytännössä on, jos ei manipulointia? Erilaisia hankkeita ministeriöiden kanssa, joista on sitten sovittu niin kuin, ministeriöiden tarpeiden mukaan. Mutta tämä ei ole niinku hallitukseen suoraan kohdistuva työ. Niin, no siis tämäkin oli vuosi etukäteen ennen kuin tämä tarve oli, ennen kuin kukaan, tuntui, että jotkut ehkä tiesi siitä koronapandemiasta, mutta niin kuin
tässä on kyllä hyvissä ajoin varauduttu siihen, että niin kuin kansalaisten pitää muuttaa käytöstä. Ja tässä on sama niin kuin näissä ympäristötoimissa, että miten me saadaan maatilalliset tekemään ns. Ympäristöystävällisempää politiikkaa, eli toisin sanoen niin kuin antamaan enemmän, maksamaan enemmän veroja ja niin kuin näin. Niin jotenkin nämä on aina sellaisia, että missä kansalaiset köyhtyy ja miten me selitetään kansalaisille, että ne köyhtyy, että onko se nyt Putinin hinnat vai onko se nyt tämä korona, joka aiheutti tämän inflaation. Mutta sitten sattumalta kuitenkin aina rikkaat rikastuu. Esimerkiksi ne, jotka rahoitti tämän tutkimuksen. Siellä on niin kuin Erkki Liikasen kulttuurirahasto. Erkki Liikanen, joka on Bilderberg-veteraani ja niin kuin on siellä ollut kansainvälisen järjestelypankin kokouksissa. Kansainvälisen järjestelypankin, jonka pääjohtaja itse on niin kuin avoimesti kameralle haameillut siitä, kun ne saa absoluuttisen kontrollin, niin kyllä tämä nyt vähän vaikuttaa orwellimaiselta, kun tässä vielä ihan suoraan sanotaan, että näiden systeemien pitäisi olla huomaamattomia. Niin kyllä sä voit varmaan sanoa, että mitä te sitten teette siellä, jos te ette manipuloi kansaa? Mitä nämä hankkeet on, mitä te teette siellä? Kaikki hankkeet on kerrottu siellä meidän web-sivuilla. Siellä löytyy aika monta myös raporttia, josta voisit käydä läpi. No joo, kyllä kun tämä käy läpi, niin täällä on tällainen kunnon MK Ultra-manuaali. Mutta mä vaan ihmetyttää se, että mikä antaa teille oikeuden muuttaa kansalaisten käytöstä. Kukaanhan ei voi muuttaa kansalaisten käytöstä, mutta voidaan... Parhaan, te olette yrittänyt. ...sellaisia toimia, jotka esimerkiksi äänestäminen, joka on kumminkin demokratian perusta. Jos siihen voidaan kannustaa ja sitä voidaan helpottaa, niin toki pyritään sitten sellaistakin tekemään. No joo, mutta tässähän on se, että se on ihan sama, miten sä äänestät, niin siellä olette te viranomaiset, jota ei ole vaaleilla valittu, niin kuin sinä ja tämä Markus Kanerva, joka oli kahdessa eri instituutissa myös tekemässä tällaista käyttäytymistieteellistä. Nyt niin kuin tuolla LinkedInissä näkyy, että hän on kahdessa niin kuin jossain think tankissa ja yksityisessä firmassa just niin kuin tekemässä tätä aivopesua. Niin sua ei ole kukaan vaaleilla valinnut, Markus Kanerva ei kukaan vaaleilla valinnut, mutta te olette niitä, jotka tekee tällaiset manuaalit siihen, että miten me saadaan kansalaisten käytös muutettua haluttuun suuntaan jonkun Bilderberg Eki Liikasen rahoituksella. Ja se on ihan sama, kuka marionetti siellä on, että onko siellä Petteri Orpo vai Sanna Marin, nämä toimet toteutetaan, kuten näkyy tässä. Tässä ei ollut 2020 ei ollut mitään todisteita siitä, että ne maskit edes toimii, mutta sehän oli käyttäytymistiedettä, ei lääketiedettä, kuten tässä sanotaan ihan suoraan. Kukaan ei ole teitä vittu vaaleilla valinnut, mutta te kuitenkin teette tällaiset manuaalit, että miten kansalaisten käytöstä pitää muuttaa. Ja se on ihan sama, että kuka vapaamuurari siellä on, että onko siellä Petteri Orpo vai Sanna Marin, niin nämä toimet toteutetaan. Niin ei tätä nyt oikein voi paremmaksi maalaa kuin mitä tämä on. Mä kehotin jo ottamaan tähän tahon yhteyttä, mistä voit saada sitten lisää tietoa, mutta nyt mun täytyy valitettavasti lopettaa. Mikähän taho se on? No niin, siinä oli avulias MK Ultra-handleri. Joo, tällaista nämä tekee. Mutta jos haluat tukea vapaata journalismia ja taistelua tyrannia vastaan, niin alhaalla mun tilinumero, pienetkin lahjoitukset jeesaa. Kiitos oikein paljon. Jos et tosiaan nähnyt sitä mun edellistä MK Ultra-videoa, niin kannattaa se katsoa, että siinä näkyy vähän tarkemmin vihkosen sisältöä. Mä laitan linkin tuohon alas. Kiitos. Truly done my best morning and afternoon to play it their way and sit like a horror show cooperative malchick in the chair of torture while they flashed nasty bits of ultraviolence on the screen. Though not on the soundtrack, my brothers, the only sound being music. Then I noticed in all my pain and sickness what music it was that cracked and boomed. It was Ludwig van. Ninth Symphony, Fourth Movement. About sin. That! Using Ludwig van like that, he did no harm to anyone! Beethoven just wrote music! Are you referring to the background score? Yes! You've heard Beethoven before? Yes! So you're keen on music? Yes! Can't be helped. Here's the punishment element, perhaps.
Governor ought to be pleased. I'm sorry, Alex. This is for your own good. You'll have to bear with us for a while. But it's not fair! It's not fair! I should feel ill when I hear Loughlin, you must take your chance, boy. The choice has been all yours. You needn't take it any further, son. You've proved to me that all this ultraviolence and killing is wrong. Wrong and terribly wrong. I've learned my lesson, son. I see now what I've never seen before. I'm cured. Praise God. You're not cured yet, boy. But, sirs, missus, I see that it's wrong. It's wrong because it's slight against society. It's wrong because everybody has the right to live and be happy without being told, chopped and knifed. No, no, boy, you really must leave it to us. And be cheerful about it. In less than a fortnight now, you'll be a free man.